Hello, se on Kaksella taas, ja tervetuloa uuden videon pariin. Me ollaan pelaamassa Glyffisen kanssa tiimi build battlea, ku... What? Kyllä, pelataan... Bed Wars. tiimi Bed Warsia, kyllä. Ja meillä on ihan eri servu käytössä. Mulle ei sit ole mitään kärryä, miten tää täällä skulaa. Tää näyttää siltä, että meillä on meidän pelataan tosiaan neljän porukassa, tai siis kaksi randomia, niin nää on hyvin pesiytynyt näitten Iron-koneiden lähelle. Joo. Katsotaan, miten tää tulee menemään. Meidän sänky on ainakin tossa niinku semi-eessä. Ne varmaan... No, nää lähtee heti matkustamaan nää kaksi tyyppiä tuonne keskelle. Katsotaan, onks hyvä, huono. mulla on semmonen fiilis, että me tullaan häviään tää. Ei siis se, että me oltais huonoja. Ei vaan, katsotaan mitä noi tekee, mutta toi vaan ei kuulosta Okei, tuo toinen tippu on valmiiksi. Glyffi, me hävitään. Joo. Me hävitään. Älä, ensimmäinen, joka kuoli. Lähden nyt juokseen tonne, koska toi on yksin tuolla. Joo. Ja meidän tiimille puolettu. Oikeesti, please. Se on hypännyt jo kahdesti alas toi jätkä. Se on sankari. Joo, mulla on miekka ja mulla on kypärä, mä lähden voittamaan tämän. Joo, niin. Let's go! Lähdetään voittamaan. Mä oon täällä kans mähisemässä, mut Se on... Miten me päästään pois täältä, kun tuolla niin lyhyt tuo silta? Me ei päästä mitenkään. Älä kysy. Tänne näin, kiitos. Emeraldia. Mä haluaisin... Vihreä tiimi meni jo kuolemaan. Nice. Joo, mut nyt mä oon ainoa se, että mä haluaisin noita resursseja jostain, mutta mä en tiedä, missä niitä saadaan. Ja tää yksi lagittaa ihan huolella. Selvä. Noniin. Oh yes, resurssi. Oho, no niin, tää oli yksi tyyppi, oli kerännyt mulla niinku 4 emeraldia tänne valmiiksi. Oliko? Kiitos. Sait sä sillä ne? Nice. Mulla on yksi. Nyt meidän pitäis päästä meidän takas spacea. Meidän oikeesti pitäis päästä takas spacea. Eikö sulla vuulia tai jotain? Ei, arvaa hommasinko. No niin. Voi ei. Pysy siinä, Glyffi. Ei, mähän pysty hajottamaan täältä. Shit. Ei, joo, you can only destroy blocks placed during the game. No niin. Me ollaan erittäin huonossa paikassa. Paljon sulla, hei! Specialist. Paljon sulla resursseja? Mulla on yksi emeraldi, mutta mä koitan The Enchanter. Mistä mä saan tältä itemeitä? Nyt tää oma tuli tuolta ja hyppäsi ja tippui alas. Hei, come on! Sen pitäis päästää meidät tonne... Kokki, heitä mulle sun kamppeet ja käy kuolemassa. Hei, tossa on emeraldi. Kiitos. Tossa on miekka. Tossa on toinen miekka. Pysyt sit niinku hengissä, kuulitko? Mä oon piilossa. Käy äkkiä niin rakentamassa tuon, niin päästään pois täältä. Joo. Miks? Oli kaksi miekkaa. Mä siis sain sen jostain. Mut nyt pysyt siellä. Joo. Mä nappaan tosta, 16 ironia. Sit mä nappaan täältä toiselta puolelta. Mulla on 37 ironia. Joten, I'll be right there. Joo, mä oon täällä hyvin... Juokse ympyrä. Jos sä nyt meet kuoleen, niin... sä oot siellä vaan. No niin. Mä oon täällä piilossa, mä oon täällä hyvin paassa paikassa, mutta mä en sanoo näkee mut, niin se on rib. Joo, Glyffi, come, tule. Let's go! Forward! Ja nyt älä mokaa, älä mokaa. Nyt kohtahan blokki menee rikki alta ja oho. Tällä hetkellä mä rakennan siltaa tonne yhdelle toiselle saarelle. Okei. Okay. Joo, mä haluun kattoo, koska täällä on Diamond Spawneri. Joo. Vasta itelleni Diamond Chestplate. Joo, älä mielellään kuluta kaikki emeraldeja. Mäkin voisin kaivata niitä ihan kohta. Joo. Mä pidän ne tallessa täällä jonkun aikaa. Yes, mulla on... Glyffi, mä tuun sinne. Mulla on 17 diamondia. Noniin, oho, hyvä. Vie sä ne diamondit sinne perille asti, niin mä tuotakään katsoa, että olisiko tuolla lisää emeraldeja. Glyffi, mitä? Takas, mä en pääse täältä pois. Mikset? Mulla ei ole blokkeja. Mä en halua ottaa riskiä, tää on helppo hyppy. Älä ota sitä riskiä, ei. Mä hakkasin vaan vähän niinku lisää tuota wuulia tuosta. Noni, joo. Noin. Älä vieläkin vähän. Joo, mä oon tullut jo. käy se nuinkin tietenkin. Elikkä, items. Nyt mä haluun... Ota tästä 6 emeraldia, niin sä saat sillä niinku diamond mieka ainakin. Joo, nice. Sitten mä sain arroveita itselleni. Onks meidän team inventorissa nice? Meillä on siellä noita, mä nyysin noita. Onks se team inventori? Oh! Sori, mä... Se on mun inventori, niin sen takia mä heittänyt ne. Mä luulin ihan samaa, mutta ei sen haittaa, mä nyysin sieltä vähän. Sitten mä hommaan tosta... Mitä? Diamond helmetti maksaa 200 kulta ingottia. Ei kaka, tyyristä. Just!
Mut hei. Halvinta, ei oo halvinta puuhaa tää meininki täällä. Ei, mut mä oon semi ready. Mulla on diamond ja niillä sai... Mitä niillä muuten edes sai? Aksella, spadeillä ei mitään. Tracking kompassi, yksi diamondi. Mä ostan semmoset. Hei. Joo, mä hoidas. No. I'm gonna take it. Enemy. Noni, mä käyn hakeen sen emeraldit. Nice, sillä oli kaksi. Meidän pitäis mennä ehkä... Hei, lähdetäänkö me tuhoon noitten sänky vaan? Käydä ihan kohta tuota. Mulla on nää emeraldit, mä vien tuonne base ja ostan sen tuota pikaks. Eikä ole. Oho, melkein itse. Noin, siihen ja sitä siihen alle. Noin, on hyvä. Tää, hei. Tää ois niinku niin, jos nää sinistä vaan tulis tänne, niin tää ois niinku taputeltu peliä meidän osalta siinä vaiheessa. No, mut me käydään taputtelemaan nyt niiden peli, että hop hop vaan ja menoks. No niin, oot pieni hetki. Mä oon valmis, mä enchantaan tosta ihan tsiganopsa äkkiä mun miekkani tosta. Ja mitähän mä haluun siihen? Sharpness, knockback, mä haluun sharpnessin siihen. Se on ihan hyvä. No niin, mitä se vaatikaan sitä emeraldeja, mitä se haluaa? Joo, no niin. Ollaanko valmiita? Let's go! Kahdesta voittaa tää. Joo. Klyfi, rauha, älä syöksy. Ne tulee! Peruuta. Peruuta. Mua ammuit. En mä suhun osu, mä hoidan nää tästä. Koska... Kunnon sniping bowing. Jep. Noniin, hyvä. Ei. Noin. Kohta voidaan mennä sinne. Missä nää meidän kaksi omaa tyyppiä, niin missä ne pyörii täällä? No luuleeks sä, että ne meitä auttaa? Siis come on, ei se on mitään järkeä. Hei, älä mun ees, väisty. Oi, mä melkein osuin siihen. Kuinka paljon sulla on noita arvoveta? Paljon, mutta ei mulla oikeesti enää oo paljon. Mut mä en haluis vaan mennä tonne, koska meille käy kuitenkin huonosti. Hurraa! Okei, sä meet jo. Selvä. Hurraa! Vara knockbackia. Mene. No niin kokki, I'm coming! Jes, puolusta, mä hajota. Joo. Hajota, mä puolustan täällä. Puolusta? Sano, mikä HP tilanne? Ei! Ai. Puolusta. Mä autan sua. Joo. Yes. Noniin. Mä käyn hakeen. Tän vielä täältä. Yes. Kiitos. Oh, sinne meni! Hyvä. Nyt. Miks mä voin hakaa tuosta sinistä jäpää? Mikä homma? Hakkaat sen sitä? Joo, ei, mut pystyis sä puolustamaan mua. Nyt puolustamaan. Anna mun hakata rauhassa, että me saadaan toi sänky. Mä suojan sua täällä, hyvä. Jees, omakin kaveri tuli auttaa tänne. Hyvä, mahtava homma. Miks sä voi hakaa tätä tyyppiä? Mikä mut kattokaa, et ne ei pääse mun kimppuun, koska mä oon ihan just saanut hajotettua tuota. Ei, ne tiputti mut. Come on! Ei! Noniin, mulla on resursseja sit ihan huolella. Kattokaa, et ne ei nyt tuu meidän mestaan, niin me saadaan uusi yritys ja käydään hakeen. Tää on vähän tällaista tää peli, kun tää sininen tiimi, niin nää on vähän niinku kämppiä. Joo, mut meillä se oikeesti oli sekunnista kiinni. Se oli sekunnista kiinni, että mä olisin saanut se obsidian hajotettavasti. Home. Mä menen sillä välin puolustelemaan näitä mun tiimeittejä, tai näitä tänne. Joo, mä otan kaksi pikkiä, niin päästään liikkeelle. Eli hetkinen, joo. Yksi, kaksi, ja mitä mulla puuttuu? Olisiko armoria? Armoria ei ole tällä hetkellä tarjolla, mutta ei se mitään, mennään. Joo. Näin. Yes, okay, hyvä, sä saat tapettua yhden niistä. Joo, ei mä, mulla mikään paras tilanne tällä hetkellä kuitenkaan on, mutta ei. Nää menee kaikki ton yhden kimppuun. Tippukaa nyt kaikki. Mä yritän kerätä sinne. Joo, älä, Venä, anna, jätä, pysy siellä, jätä pikki joo. Mulle. Siinä on sulle pikki, noniin, yes. Nyt lähdetään voittaa. Noniin, bed elikkä. Bedroll, double point for next bed destroy, okei, okay, siisti homma. Joo, oh, elikkä nyt tuolta tulee toi yksi ja hyppäs alas, mennä. Mut nyt jomman kumman pitää oikeesti vaan keskittää. Ai persus! Joo, joo, mä oon täällä kokin joutta. Siellä on siellä arkussa on sitä emeraldia aika reilusti, niin Missä meidän muut tiimiläiset on? Noniin. Mä oon täällä yhdellä saarekkeella. Yes, mulla melkein toi yksi ei saa. Oho, se selvisi siitä. Oho, ihme, se ei tippunut. Melkein dimu, diamond fullit täällä. Joo. Mut nyt vaan ois se, että meidän pitää nyt vaan päästä tonne. Mä oon semi lähellä, sä voit Klyffi tulla tätä mun kautta. Toi yksi yrittää avuttomasti tulla tiputtaa mua, mä en ymmärrä mitä se niinku, miksi se yrittää. On. Noni, mä tuun sinne. Joo. Run for your life. Noni, yes. Miten tää niinku tää yksi jäpä lyö tällasen nyrkillä, niin aivan hirviä knockback. Joo. Aivan järkyttävä. Noni. Pystytkö... Venää. Pysy. Klyffi. Joo. Klyffi, pysy siinä. Mes sinne. Sori, mä en hoksannu. Haluut sä... Mä rakennan sulle suojan tosta. Mes sinne sisään sitten. Joo, rakennan mulle suojan.
Tapetaan nuo jäbät niin. Joo. Noni, mene. Joo, mä oon täällä, noni. Rakenna nyt rauhassa, sua ei pysty kukaan tulee häiritteen, mä yritän estää sua. Ei näillä ole mitään. Nyt vaan jatkat, sulla on diamond pikki. Onko? No niin, kyllä. Hyvä kokki. Tää oli superfiksua. Nyt vaan niinku finishata tää matsi. Huhhuh. Ne lähtee meidän baseille. Siinä päähän lähtee. Joo. There you go, my friend. No nyt tää oma meni tippumaan. No. Ohoho. Mut kattoo nyt, et ne ei hajota meidän baseia siihen. Joo. Oli kyllä aikamoinen. Joo, oli aikamoinen oikeesti työmaa. Aikamoinen työmaa oli, hei. Noni. Sinä tiput sinne. Tippuu. Kuinka paljon on vielä elossa? Yksi tyyppi on enää elossa. No niin, se on. Ei oo enää. Se meni siinä. Huhhuh. GG. Oi. Siis mä sanon, toi oli oikeesti ihan sikatyömaa. Siis noista meidän tiimiläisistä ei ollut ensinnäkään mitään apua. Joten meillä oli kaksin tilanne hanskassa. Kyllä. Aivan jäätävä matka. Ihan jää, kyllä. Mut hei, otetaanko nyt vielä nopsaa yksi? Otetaan duo kyllä. Okei. Okay. No mä oon meidän orjakeräjä. Siis me ei oikeesti mitään muuta pystytä tekemään alkuun kuin odottaa. Koitaan nyt olla silleen semi-passiivi-aggressiivisia. Okei. Okay. Katsotaan mihin se johtaa. Ne ei se johda mihinkään hyvää. Ollaan hävitty tää. No nyt muuttui heti huono asenne tuohon. Diamonds, yes, mä tuun sinne. Ukkeli seuraa sua. Jep, ei se on nyt, noni. Anna olla. Hyppä sitten alas. Onneksi, okei. Okay. Odottaa diamondia. Mä oon sen vieressä, mä nyysin sen nenäneestä yhden diamondi. Joo. Timantti, jes, mä sain sen nokaneesta, juokse. ei. Mä tipuin. Meni. Mut siis ei mulla ollut se yksi timantti. Mä vein sen vaan sen nokaneesta. Mut nyt on varovainen, että se ei juokse meidän beissiin. Joo, mä oon täällä. Varo, se tulee. Sä koko sänkyä. Nokkaa. Mitenkä? Kyllä. Nois, hei, sillä oli ite meitä. Sori, venä. Tää nyt on väliaikainen. Mä heitän siihen obsidian. Tiedätkö, kuinka lähellä toi oli? Se oli ihan sika lähellä. Se olis niinku... Ukkokin hoksasi sille, että hetkinen. Se toi meille 7 emeraldia. Fiksu jätkä. Mut nyt jätkä. Älä mene... No, siellä alueella porukka. Back off. Täällä jäpäällä, niin täällä on demandia täällä. Ei meillä mikään maailman parhaat armorit oo, mutta... Mä koitan eliminoida ton tuolta. Ai, osu. En mä kerkeä. Oot sä valmiina? Joo, no itse asiassa mulla on 5 emeraldia täällä, mä nyt voisin viedä ne meidän beissiin. Ai, mulla on huono tilanne. Mitä mä tein? Se juoksi karkuun. Mä heitin mun iron miekkani maahan. Mä juoksin karkuun ja heitin iron miekkani. Jaha. Nyt mä oon täällä. Yes, let's go. Yes. Hajota sänky. Hajota sänky. Se oli niinku maailman huonoa suojaus siinä. Noni, okay. Finishataan nää nyt tästä vielä. Joo, okei, se yrittää niinku meidän sänkyä lähteä tuhoamaan. Ei, me ollaan päällekkäin. Hoida ei sääsä. Ei käy, no oi hei, täällä on ukko. Punainen ukkeli täällä. Yes, tiputa. Nice. Lähetään punaisten päälle. Noni. Missä sä oot? Asat siellä. Nice. Mä finishasin. Täällä on yksi punainen, mä voisin kaivata jeesiä. Hei, tapassa se punainen, mä menen. En mä pysty, meidän armorit on ihan eri. Okei. Okay. Oh no. I need your help. Okei. Okay. No, sillä on täys timanttiarmo. Joo, oi nice, se lähti sua pakoon. No niin, se oli sen suurin virhe. Sä pelottaa tän niinku kaupungin legendaarisin PvP:tä ja se tietää sille. Nice, nyt mennään meidän baseille. Meidän baseille. Tää ei oo hyvä. Paljon sulla on emeraldia? En mä tiedä, mä katson, meillä on ihan sikana emeraldia. Meillä on ihan sikana. Oi. Diamond pöksyt mä tosiaan. Hei, ukot tuli. Yes, me hoidetaan ne. Noin, ja se nokkaantuu sinne. Yes. Okay. Hyvä. Mä melkein sanoin, että meillä on vaan fiksuuta, että lähtee suoraan suosilla päälle hyökkäämään, tappelemaan. Venää hetki, onks tää tämmönen? Oota, tsekkaa tää. Mitä? Tsekkaa tää. Missä nää on? Siinä, joo. Nice! Aika nätti. En mä edes tajunnut, että täällä on tommosia.
paljon toi maksu? En mä tiedä, siis mä sain sen jostain. Let's go! Joo, mä haluaisin knockbackin tähän mun miekkaan. Venä, älä ota emeraldeja. Mä nappaan noin emeraldit tosta äkkiä. Okei. Okay. Niitten base on täällä. Varovainen, sillä on bovi. Jos niillä on bovi. Oh shit, sä vaan meet. Mä otan sängin. Mene. Mä sain jo. Nice. Hei, sä hoisit sen melkein kokonaan. Mä sanoin, että ei se kun menee vaan päälle. Mä oletin, että siellä on kato obsidiania tai noita alla. Et siinä olisi jotain. Ei, sen verran näköjään. Noniin, tämähän on sit, hei, jätkä, sulle mitään mahiksia, miksi sä juoksit karkuun? Missä se on se yksi jätkä tuo? Ota sen jätkä, niin mä otan tän toita. Mä hoisin sen jo. Joo. Let's go! Varo, se yrittää tiputtaa sua. Aha. Mulla on blokkeja. Aha, se yritti olla jekku. Ai. Ei, mihin se meni? Ei, nyrkillä. Ei, mä oisin halunnut nyrkittää jos sä alat. Hei. In the bag. Hei, mut mun mielestä semmonen niinku kaksi semmoista oikeesti pelattua peliä, kaksi voittoa, niin on se hyvä. On se hyvä. On se jees. Tää oli ihan kiva, eiköhän tää ollut tässä. Toivottavasti kyllä. Pidit ja jättäkää tuttuun tapaan tykkää sitä kommenttia ja jos katsotte mun kanavalta, niin käykää Kokin kanava katsomassa. Ja ehdotelkaa ihmeessä edelleen minipelejä, mappeja, mitä te haluatte meidän pelaavan, koska me ollaan hyviä kaikissa. Eiku? Joo. Kyllä. Mut joo, me nähdään sit ensi videon parissa ja se olisi siihen asti. Moi moi. Moro!